Moro! Mä oon Erik ja mä oon lähes huomenna 5 kuukaudeksi Panamaan vaihtoon. Mä oon ollut aika onnekas kaveri ja mä oon saanut reissaa tosi paljon mun elämäni aikana ja aina on jäänyt tarinoja kerrottavaksi. Tällä kertaa mä koitan taltioida mun fiiliksiä ja meisinkiä tän videoblogin avulla. 2 tuntia junta alla. Nyt ollaan aamujunassa matkaa kohti lentokenttää. Keissihan on tosiaan se, että meikä opiskelee vesi- ja ympäristötekniikkaa täällä Aallossa. Nyt olisi tarkoitus mennä Universidad Tecnológica de Panamaan opiskelemaan vesihuoltoa. Erityisen hauskaa on se, että mulla on 7 kurssia yliopisto Espanjaa alla. Mä oon menossa maahan, missä englantia ei hirveästi harrasteta ja kaikki kurssit yliopistolla espanjaksi. Mun espanja, se on masso menos ihan jees. Kyllä mulle pari ekan viikkoa voi olla vähän rankempaa. Toisaalta se on just se tapa, miten uutta kieltä opita. Lisäksi on hyvä huomauttaa, että kämppää mulla ei vielä oo. Pari vaihtarityyppiä, kenen kanssa sitä etsitään. Eli kun mä saavun paikalle, niin ykkösprioriteetti on varmaan löytää joku mesta, missä nukkuu seuraavat 5 kuukautta. Jees, eli meikä nappasi lentokentältä taksin 2 tytön kanssa tänne Casco Viejoon, eli Panama Cityn vanhaan kaupunkiin. Nyt on aika väsynyt meininki, mut huikee mesta, ihmiset on ollut superjees ja Espanja on pelittynyt just niin hyvin kuin pitääkin pelittää. Pääsin myös hostelliin, siellä oli 1 huone vapaana. Ja vaikka tää nyt onkin vähän turistialuetta, niin ei haittaa yhtään viettää ensimmäistä iltaa täällä. Joskus lennot ja aikaerät menee ihan nappiin. Eikä lähti sieltä Helsingistä liikkeelle 7 aamulla ja mä olin paikallista aikaa täällä 4 iltapäivällä perillä. Et sit kun jakso painaa iltaa saakka, meni 9 nukkumaan, nyt heräsi 5.30 supervirkeänä valmiina uuteen päivään. No ei mennyt pitkään, että meikä lämpeni tälle mestalle. Mä lähdin hostellille seikkailulenkille, otin vaan suunnan ja huomasin, että oho, tässä menee tällainen highway koko vanhan kaupungin ympäri meren päällä. Samalla kun tässä juoksee, niin tuossa toisella puolella aukenee ihan mieletön kanssa pilvenpiirtäjiä ja sit kontrastina toisella puolella Casco Viejo, eli tää vanha kaupunki. Jottei tää nyt olisi pelkkää hypeä, niin todettakoon, että jos täällä freshinä haluaa pysyä, niin lenkki ei ole paras ratkaisu. Jälkihiki on aika massiivinen. Toisaalta tuskin sitä freshinä pysyisi muutenkaan. Nyt hostelli aamiaisella, jossa on perinteikkäämpää banana pancake. Kyllä täällä jaksaa. Suunnitelma on tähän eskaloitu. Me ollaan tosiaan etsimässä kämppää suomalaisen tytön, espanjalaisen jävän kanssa. Suomalainen on tulos vasta ensi viikolla mestoille. Tää espanjalainen Daniel ilmoitti just äsken, että nyt olisi kämppäkierros tarjolla yliopiston lähellä toisella puolella kaupunki. Aikaa siirtymiseen tunti. Eli meikä on nyt tässä sykkimässä eka kohti bussiasemaa, että mä saan lipu itselleni ja sit mestoille. Luotto on kova. Ja hauskaa se, että mä en oo tavannut tätä Danielia siis kertaakaan. Mut nyt mennään. Oi että, siinä olisi sit jono bussilipuostamiseen. Mä komppaan tää ja... Snadisti vaikea summata sitä eilistä, mutta käytännössä törmäsin Danieliin siellä asuntonäytössä. Ei haitannut liikaa, että oli rennosti sen tunnin myöhässä. Katsottiin kämppää, vaikutti oikein lupaavalta ja sen jälkeen mentiin Danielin kämpille chillailemaan. Vietettiin koko loppupäivä siellä. Illalla tuli viesti, että hei, ne on hyväksynyt meidän tarjouksen, eli nyt ollaan seuraavaksi menossa allekirjoittaa soppari. Samalla kun mä venäilen täällä paikallista juuri vastikään valmistunut Länsimetron vastiket, niin täytyy myös hypätyttää Danieliin, joka vaikuttaa oikein hyvältä tyypiltä. Äijä ei ainakaan vielä turhautunut meikä espanjan taitoihin, jotka ei ehkä ihan ollut sitä, mitä WhatsAppin perusteella oli annettu ymmärtää. Mut, niin kuin mä sanoin, 2 viikkoa, niin sit mä oon jo paljon parempi 5 kuukautta, niin mä puhun ihan niinku panamalainen. Lupaus. Ja ehdottomasti myös isot propsit paikalliselle metrolle, joka saa meidän stadin version näyttää ihan labyrintiltä. 1 linja. Enempää ei tarvii. Julkiset kulkuvälineet on myös jees, ne saa meikä vaikuttaa taas niinku maitoisimmalta jäbältä koko maassa. Mitä mä varmaan onkin, to be honest. Aurinko! Hyvää huomenta Suomi ja hyvää huomenta Panama. Me saatiin eilen kämppä. Mentiin sen jälkeen juhlistaa sitä uuden kämppiksen Danielin eli Danin kanssa todella hyvään paikalliseen ravintolaan. Ja illalla päästiin vielä viettää aikaa uusien vaihtarikavereiden kanssa. Se tarkoittaa sitä, että tänään koittaa muutto Torre Victoriaan sinne yliopiston lähelle. Ja täytyy sanoa hyvästit Lunas Castle Hostellille, joka on ollut ihan mieletön basecamp keskellä vanhaa kaupunkia. Mulla ei sinällään ole mikään kiire muuttaa, joten mä ajattelin ottaa kaiken irti tästä viimeisestä turistipäivästä.
Mä jätän kamat tänne hostelille ja lähden vielä kertaa tätä vanhaa kaupunkia. Chigas löytyisi jotain huikeet meisinkiä. Muchas gracias por todo a ti y a Lunas Casle. Este fue un comienzo perfecto para mi aventura en Panamá. Muchas gracias por estar aquí y ojalá puedas volver de nuevo. Chao. Ciao! Nyt skarppina, koska tulee tärkeitä pointteja. Eli mä tulin käytännössä suoraan Suomen -15 asteen talvesta tänne Panaman 30 asteen helteeseen ja käytännössä jatkuvaan auringonpaisteeseen. Haastavaa tässä on se, että niin kuin olette ehkä huomannut, mä oon mahdollisesti Panaman maitosin jävä. Jotenkin pitää siis suojautua. Onneksi on 50% aurinkorasvaa, hyvät flexit ja vodaa. Vesitekniikan opiskelijana tiedän kriittisen tärkeät vesiaineet. Lisäksi uusimpana hankintana, jotta pääsis heittäytyä tähän turistikulttuuriin 130%, niin nyt löytyy myös Panama-hattu. What up? Nyt kun suojaus on kunnossa, niin voidaan puhua vähän historiaa. Eli mun takana avautuu Plaza de la Independencia, eli Panaman itsenäisyyden aukio, jos Panama julistautui itsenäiseksi Kolumbiasta vuonna 1903. Sen takaa löytyy sitten taas Kanava-museo, mihin mä ajattelin seuraavaksi mennä. Koska Panaman kanava? Mitä? Siis all jokes aside, ihan crazyn siisti museo, jos ei valitettavasti saanut valokuvata. Mutta käytännössä siellä kerrottiin Panamasta maasiltana Amerikkojen välillä sekä Panaman kanavan suunnittelu- ja rakennusprosessista sekä kaikista niistä massiivisista vaikeuksista, mitä niiden aikana koettiin. Meikä tulee varmasti pureutua Panaman kanavaan vielä lisää, koska meille vesitekniikan opiskelijoille se on vähän niinku pyramidit tai Kiinan muuri tai Suomen Turku muulle maailmalle. Nyt matka jatkuu Casco Viejossa. Vamos! Ihan silleen hauska pointti, että kun kuvailettiin, niin varokaa reikiä maassa, koska muuten käy niin kuin äsken. Meinas energiat loppuu, joten mä tulin lounaalle tänne paikallisesti suosimaan Coca-Cola Caféhen. Tänään on tarjolla simppeli mut herkullinen arroz frita con carne ja por supuesto Coca-Cola. Pakko sanoa, että ei tästä Casco Viejosta voi muuta kuin tykätä. Tästä tulee vähän mieleen Zanzibarin Stone Town siinä mielessä, että jokaisen kulman takana tuntuu olevan jotain kaunista tai hienoa uutta nähtävää. Tää on ollut aika mieletön honeymoon myös meikällä ja täytyy sanoa, että kyllä mä oon aika rakastunut jo tähän Panaman meininkiin. Mutta ei silti saa olla liian sinisilmäinen. Mä olin tänä aamuna taas lenkillä ja se on ihan crazy huomata, miten muutamassa minuutissa näkymät saattaa muuttua piktoreskistä pilvenpiirtäjä skylineista suorastaan niinku slumminomaiseen alueeseen. Tää on ollut hyvä alku, mutta mä toivon, että seuraavan 5 kuukauden aikana selviää, että millainen maa tää oikeesti on. Yes. Mutta älkää antako fiilistely hämätä, sillä tää päivä ei todellakaan ollut vielä tässä. Seuraavaksi kaivetaan vähän aktiviteetteja ja meikä lähtee kipuamaan Ancon Hillille, mistä pitäisi olla huimat näkymät kaupungin yllä. Huhhuh. Täytyy sanoa, että vaikka tää Panama-hattu oli kaikin puolin ihan mieletön idea, niin ei tätä ehkä ihan joka paikassa kannata käyttää. Meikä tuli äsken silleen snadisti Shadinmaan alueen läpi. Ja okei, joo, ei se nyt varmasti ole mitään vaaraa näin päivässä aikaa. Tää on nyt vähän kuumottavaa aina, kun jo valmiiksi kiinnittää niin paljon huomiota. Ja sitten vielä tällainen huikee hei, soy turisto! Hattu päässä. Siinä on uutta kaupunkia. Ja sit vanhaa. Ei tää mikään huono hilli oo. Ai hitto. Siellä on kanava ylittävä Puente de las Americas. Ja siellä on itse Panaman kanava, mitä? Tonne pitää päästä. Sinne pitää päästä. Ei auta mikään. Sinne pitää päästä. Ei ehkä tänään, mutta sinne pitää päästä. Panama, Panama, ihana maa. Mä en itse asiassa tiedä, että koskaan kuullut tätä biisiä kokonaan, niin ehkä mun ei kannata laulaa sitä sen enempää. Sori! Ei enää hattu. Ei enää. Meikä tuli päivän päätteeksi tänne kalamarkkinoille syömään ihan mieletön paikallista herkkuu, eli ceviche. Mä haluaisin jutella teidän kanssa elämästä, mutta ei täällä pysty, kun ei kuule omia ajatuksiaankaan.
Nyt mä keskityn syömiseen, jubaillaan kohta. Mulla oli suuri ajatus lopettaa tää ensimmäinen keissi tänne kalamarkkinoille, samalla kun mä söin sitten ihan maagista cevicheä. Mut niin kuin näitte, niin se ei ollut ihan mahdollista. Mut siinä meni. Ekat 3 päivää Panamassa. Aika kova syke. Ja vaikka mun elämä onkin ollut yhtä kielen ymmärtämis- ja puheen yrittämiskoet, niin mulla on kova luotto, että täällä pärjätään. Eikä oo kyllä yhtään dropannut, että täällä mä oikeesti oon toisella puolella maailmaa. Mut nyt ei miettiä sitä, mun pitää lähteä vielä muuttaa, eli ensi kertaa. Muchas gracias ja hasta luego. Voy a reír, voy a bailar, vivir mi vida, la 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 la. Voy a reír, voy a bailar, vivir mi vida, la